Rallyretussi. Tervetuloa taas päivittäiseen Haukutaan Star Warsia kerhon kokoukseen. Kiitos, kiitos, sanoi Uspi-liitos. Ehehehe. Oletteko löytäneet uusia epärealistisuuksia tästä vihaamastamme elokuvasarjasta? Minä olen. Miksi avaruudessa kuuluu ääniä? Avaruusaluksissa on siivekkeitä ja laseramuksia torjutaan lasermiekalla. Hyviä pointteja, arvon kerholainen. Voit saada ylennyksen. Saanko myös lippikseen? Pitääkin tilata uusia, hyvä että muistuttaa. Mutta mennäänpä nyt asiaan. Ehdotan avaruusaluksien siivekkeet auta mitään avaruudessa, eikä valoa voi torjua valolla, joka on miekan muodossa, joka itse asiassa ei ole sekään mahdollisesti. Ilman siivekkeitä ei voi lentää, mutta reppulla on taas siivet. Olehan nyt hiljaa Parvola ja hän lisää suppia. Minun mielestäni siivekkeet ovat hienoja, mutta kieltämättä turhia lentokyvyn kannalta. Lasermiekat ovat myös päheitä, mutta mahdottomia toteuttaa. Kuinka avaruusalukset ylipäänsä rakennetaan? Nehän ovat isompia kuin planeetat. Parvola, sinusta ei tule uutta teinisensaatiota, olet 50-vuotias. Paino vanhaan kotiin mätänevään. On muuten hyvin epätodennäköistä, että alukset kohtaavat samassa kulmassa avaruudessa. Avaruudessahan ei ole väliä miten päin kulkee, joten on epätodennäköistä, että kaikki kulkevat samoin päin. Oho, kerhon kokoontumisaika on lopuillaan. Meidän päästetään Parvola takaisin häkkiinsä, onhan kohta eläintarhan aukeamisaika. Kello on kohta yöeläinten heräämisaika siis. Lähdettäisinkö Martineille, arvon Karppula? Tohtori Karppola teille, anonyymi. Niin, Martinithan ovat hyviä ystäviämme ravistettuna, ei sekoitettuna. No niin, lähdetään ja viedään samalla Parvola häkkiinsä.